kaivokseen menössä. Kohta tullut auto vastaan. No niin, jolta rokotuksen se menössä, niin soitti äsken, että onko sulla aikkoa. Niin on vielä aina, mulla on aina aikkoa. Kylälle menössä ollaan. Pimmeitä on. Ei ole minun vika, kun luonto on semmoinen täällä Suomessa. Eikä saa mitään. Pilvessä on. Pimmeitä on. Niin, tuossa olisi muutama ylimääräinen aika on. Muutama aika olisi tuossa tuota, niin annapa se automaatti tuohon valloin. Nyt mitä nappia löydät tuolta. Automaattinen vallon pitäisi laittaa, ei tarvitse ihan rämpätä niitä. Niin, muutama aika tuossa, niin sanon, jouvatko ne minä. Tää sen verran. Kolmas piikki tulisi nyt. Mulla on 3:30 jälkeen tuossa aika on. Kello paljonkahan liikki? Kello 15. 15:15 meidän kerkkin tuota niin. Että se mitään kiirettä meillä on. Ei oo kiirettä, ei. Käsiana vaihdannut. Käsin noita valoja tarvitsisi rämpätä aina. Se automaattien laitto. Tuotahan kyllä vois pysähtyä kattua. Ajo aikaan uskalla. Ei vaan pysähty tähän kattuttu valohommaa. Kun en muista ihan tota. Mä tiedän, että joku tullu jo. Sitten joku tullut. Mä kahdattamas tuu valoon. Set on sinne. Onkohan tuo auto? Ei ole tuo. Onpas nyt kova kiiretys. Siis varadin lämmitys tuossa on. Onko tuo? Verkatti kun en jää tuota. Ei voi lasia mukana on. No, minun pitää nyt. Minun pitää käsin käyttää tuota kun osoen. Lähettävä ajelemaan eteenpäin. Ei ole lasia mukana, niin jää noita koukoroita en tuossa jää yhtä. Mihin se janttuu tää vielä.
oikein tämä tauti vielä. Tullut vielä pahempi. Joo, tässä mennään tiistai. Tiistai-ilto melkein mennään tässä. Tiistai-ilto. Tiistai-päivä. Tänä päivänä on ollutkin. Aika tyyntä on ollut. Nää sähkölinjoja kahtelivat tuossa. Ehtelivät. Taas tullut 5 auto vastaan tullut eton matkalla. Sähkölinjoja kahtelivat tuossa päivä helikopterilla. Lentelivät. Mutta siltä miten kappee tässä. Nyt täytyy olla 20. Tulihan siihen pois sieltä kun tää on. Sopiihan tästä menemään. Tuo talven aika on tää silta aina. Kappee. Niin, mut ei oo nyt sähköhäiriötä ollut. Mut joo, katsotaan mitä tulloo tuossa kun piikki on laitettu, niin tullaanko mitä sivuvaikutuksia. Uudessa auto kun tämä oli jo. Joo, nää tullaan täystä pois. Tuon me tunsin kyllä. Rekisterikirjaimet näin. No niin. Pimmeitä on täällä niin kuin näkyy. Eipä tullut pimmillä kuvattua pitkää aikaa autolla ajossa ainakaan. Täytyy olla ensimmäisiä kertoja. Joo, pallaillaan Niin sammutaan pois täällä yksi. Jonkun aikaa tässä niin. Pallaillaan. Perillä olla vielä, mutta tässä vaan. Jätän täältä aikoina, jätän tuosta kylän kautta tuosta. Täällä on ne joulukoristeet. Mennään tästä. Ei mennä tuonne kauppalaan. Mennään tästä se maahasemme. Kiinni on kaikki melkein. Ollaan kirkon kylällä tässä. Ei tää koiran pihalle. Sitten on kello. No, on tässä aikaa. 9 minuuttia. Mennäänpäs tuonne nyt. Tuonne myyjä auto. Ajetaan tuohon iso autoon vierelle. Ajetaan tälle. No niin. Löysimpi se napi. No tuo se nappi on. Valo syttyy tuohon. Tuossa se nappi on. No niin, minäpä lähden tuonne. Nyt ensin pitää laittaa. Nyt
katkesi virta. No niin. No niin, tiellä ollaan. Tiellä ollaan. Nyt ollaan käyty. Nyt tässä jonkun minuutti piti olla tuossa. Joku minuutti tullutko mitään tuota. Kyllä se käs mennyt varmaan kippeis. Ei te tiiä. Huomannin sen tietää paremmin. Niin. Aika paljon pitää niitä piikkiä antaa, kun jo kolmas oli nyt jo. Vähän ihme miten. No ei. Tämmöstä yöelämme. Ei tää mikään iltaelämä sanottaa sille. Tää on vaan nyt. Alakuiltaan kello on 4. On se pimmetä. Näkemä se kiekko tuolla. Ratti lämpivää nyt ainakin kyllä. Ratti lämpivää nyt ainakin kovasti tuossa. Ei se muuta ei lämpi. Loppa se sieltä. Tän poistuu. No niin, vielä eteenpäin ajan. Katsotaan mitä tullut. Rakennusta tullut, rakennusta kuumeita tilille. Ei viimeisen ainakaan ollut. Kuumetta ei viimeisen ainakaan ollut tuosta. Kiitoksia. Nyt on myrkyt on annettu. Ei kuva. Pallailla. Ei muuta.